Moikka! Haluaisitko työhön, jossa pääset oikeasti auttamaan ihmisiä? Lähihoitajana pääset vaikuttamaan ihmisten hyvinvointiin ja se tekee työstäsi supermerkityksellistä. Lähihoitajaopintojen aikana opit käytännönläheisesti hoitotyötä, vuorovaikutustaitoja ja saat valmiudet työskennellä monipuolisesti eri tehtävissä. Meillä on täällä tarjolla useita eri osaamisalavaihtoehtoja. Ikääntyneiden hoidon ja kuntoutumisen osaamisala, lasten ja nuorten kasvatuksen ja hoidon osaamisala, mielenterveys- ja päihdetyön osaamisala, sairaanhoidon osaamisala, suunhoidon osaamisala, vammaistyön osaamisala sekä perustason ensihoidon osaamisala. Meillä on mahdollista opiskella lähihoitajaksi sekä päiväopintoina että monimuoto-opintoina. Opintojen alussa sinulle laaditaan henkilökohtainen osaamisen kehittämissuunnitelma eli HOKS, jossa otetaan huomioon sinun aiemmat opinnot ja elämäntilanne. Me autetaan ja tuetaan sua koko opintojen ajan. Ja jos sulla kiinnostaa lukio-opinnot tai korkeakouluopinnot, niin kannattaa käydä lukaisemassa näistä lisää meidän nettisivuilta. Meillä on viihtyisät tilat täällä Kontinkankaan yksikössä ja tutor-toiminta on tosi aktiivista täällä. Eli jos sä haluat auttaa ja kohdata erilaisia ihmisiä, nämä lähihoitajaopinnot voisi olla yksi tosi hyvä vaihtoehto sulle. Meillä on yhteishaun lisäksi jatkuva haku koulutukseen. Haippa meille opiskelemaan. Täällä me ollaan valmiita auttamaan sua eteenpäin opinnoissasi.